Come on. Freddy versus Jason. Place your bets. Moro! Oi, no niin, nyt alkaa perjantai 13. päivän boksi lähenee loppua. Pirulauta, sentään on ollut hauskaa, vaikka ei välttämättä aina ihan helppoa, mutta hauskaa on kuitenkin ollut, ja mä en ole ikinä kattonut näitä tällain putkeen, ja toivottavasti tekin olette nauttinut tästä. Ja muistakaa sitten, yli huomenna tulee Jason Live, eli pelataan pelejä ja puhutaan sitten vähän Jasonista tarkemmin, eli sana on siellä teillekin vapaa sitten. Ja nyt on todellakin enää tämä jakso, ja sitten vielä huomenna yksi jakso, niin sitten on taputeltu tämä hieno show Factorin boksi. Oletteko jo omanne tilanneet? Nimittäin tää varmasti myy loppuun niin kuin Halloween boksit Shout Factorilta, eli jos on aluekoodi vapaa soitin, niin suosittelen lämpöisesti, ja jos meinaat niin tehdä, niin tee se tästä kuvauskentän alla on, tai alla olevasta kuvauskentän linkistä, niin saat minut iloiseksi sitten jo. Vuonna 2003, tarkemmin ottaen elokuun 13. päivä, fanit saivat vihdoinkin sen elokuvan, jota he olivat odottaneet aina Friday the 13th part 6. lähtien, eli vuodesta 86 lähtien, mitä jo Frank Mancuso jo visioi sitten, kun Jason oli vielä Paramountilla. Nimittäin elokuvateattereihin saapui Freddy versus Jason vihdoista viimein. Tästä oli puhuttu jo viimeiset tosiaan 15 vuotta vai mitä oli. Itse asiassa tää tuli about päivälleen, aika lailla päivälleen niin kuin 10 vuotta sen jälkeen, kun tuli toi Freddy, Jason Goes to Hell, niin tuli sitten, niin lieneekö sattumaa, en tiedä, mutta niin kuin joo, näin oli. Ja sitten niin oi, tän oli ohjannut semmonen tyyppi kuin Ronnie Yu, eli hongkongilainen elokuvaohjaaja. Mulla itse asiassa on, tää on ainoa Ronnie Yu, tää on amerikkalainen Ronnie Yu elokuva, Warriors of Virtue, ja tää on VHS, mä en oo tätä kattonut. Mutta tää on ainoa, mitä mulla on, mutta Ronnie Yu oli ohjannut, siis se Ronnie Yu oli kokenein ohjaaja, mitä oli ikinä ollut tähän mennessä perjantai 13. päivä elokuvissa. Hän oli tehnyt paitsi monta elokuvaa USA:ssa, mukaan lukien Bride of Chuckin, ja sitten monta muutakin, mutta niin kuin ennen kaikkea hän oli Hongkongissa tehnyt aina 80-luvun alusta lähtien niin kuin action-filmejä, karate-filmejä ja semmosia toimintakuvia sitten, että ei voinut kyllä tällä kertaa todellakaan millään tavalla sanoa, että oli kyse mistään keltanokasta. Budjetti tässä elokuvassa oli massiiviset $25 miljoonaa, tehden tämän helposti kalleimmaksi Friday the 13th tai Freddy Krueger elokuvaksi. Se kertoo siitä, että tuotantoyhtiö New Line Cinemalla oli vahva luotto tähän franchiseen, tai tähän, että kaksi näitä legendaarista franchisea yhdistetään tämmöiseksi niin kuin showdown-otteluelokuvaksi sitten, ja kyllä tämä riski kannatti, nimittäin tämä elokuva tuotti $116 miljoonaa lippuluukulla tehden tämän kevyesti tuottavimmaksi niin kuin Friday the 13th tai Nightmare on Elm Street-sarjan elokuvaksi. Mutta se tosiaan johtui siitä, että tätä oli odotettu ihan vitun kauan. Ja siis tästä oli puhuttu niin vitun kauan, ja tässä oli tosiaan kaksi näitä titaania sitten kohtas, niin tätä yleisö odotti tätä. Ja se ei yhtään niin kuin vaikeuttanut tätä, että siis itse asiassa tästä siis fanit ja kriitikot pitivät tästä kuitenkin, että tämä onnistui sekä niin kuin lippuluukolla että myös NS-taiteellisesti sitten. No, mistä tässä nyt tässä on kyse sitten? Miten ihmeessä Freddy tappelee Jasonia vastaan ja päinvastoin? Juoni tässä on varsin semmoinen mielikuvituksekas, eli meillä on pääosassa Freddy Krueger, joka on helvetissä, se on joutunut sinne, eikä hän pääse sieltä pois, koska niin kuin ihmiset ei enää pelkää sitä. Freddy Krueger tarvii teinien pelkoa päästäkseen sitten manifestoimaan itseensä sitten niin kuin ihmisten maailmaan. Ja sitten Freddillä on tämmönen juoni, että hän käyttää Jason Voorheesia, joka jatkaa edelleen tappopuuhiaan Krystalleikillä. Hän päättää käyttää Jason Voorheesia luomaan pelkoa Freddy Kruegerista sitten tänne Elm Streetille. Hän ilmestyy Jasonin äitin haamuna ja sanoo, että hei Jason, good boy, mulla on tehtävä sulle, että sun pitää mennä Elm Streetille tappamaan. No,
Kyllä, Jason, uskollinen mamman poika, niin se sitten lähtee, kuulkaas, se lähtee sinne Elm Streetille ja pistää heti hösseliksi siitä, pistää se yhtään äijää, niin kuin se vetäsee sen kahtia siinä, se sänky menee kiinni, sillä se on ihan hauska kohtaus sitten. No, kuinka ollakaan, Freddy alkaa sitten pikkuhiljaa keräämään voimaa, mutta sitten niillä tulee konflikti, koska niin kuin jostain syystä Jason sitten saa silmätikukseen tämän yhden porukan sitten siellä, ja se lähtee sitä jahtaa, ja jostain syystä myös Freddy Kruegerilla on silmätikkuna tämä sama porukka. Oikeasti tässä ei ole mitään loogista järkeä, miksi ne olisi just niiden ihmisten perässä, mikä tässä on nämä päähenkilöt. Mutta jostain syystä nämä nyt kaksi tappajaa on sitten saanut nämä niin kuin maalitaulukseen sitten, ja sitten Freddyllä menee hermot, ja sitten se sanoo, että niin kuin, tai sitten se niin kuin, kaappaa tämän yhden näistä teinien ruumiista ja suihkuttaa Jasonin suoniin unilääkettä, jotta Jason nukahtaa ja jotta Freddy Krueger voi mennä tappamaan Jasonin unessa. Niin kun, siis, kuulostaako villiltä? No, siis tämä juoni on niin kuin sillä tuulessa temmattu kyllä kuin voi olla, mutta no, mennään eteenpäin. Sitten, no, käy sitten niin, että nämä pelastaa Jasonin ruumiin nämä teinit, ja sitten muutaman käänteen jälkeen sitten ne saa vedettyä Freddy Kruegerin sitten oikeaan maailmaan, ja sitten alkaa Freddy versus Jason, place your bets. Mä muistan silloin, kun tää oli mainoskampanja, sitten mä en millään muista, tuliko tää elokuviin Suomessa, todennäköisesti ei. Koska me ei oltais varmasti menty kattoo se, mutta niin, mä jotenkin muistelen, että tää ei tullut elokuviin Suomessa. Mutta jos tuli, niin sitten olen väärässä. Muistan, että kun tuli tää traileri, niin sitten oli, oi, nyt tulee Freddy versus Jason, ja sitten se oli tää muija sanoo sinä, Freddy versus Jason, place your bets. Niin mä mietin sitä, mitenkä tää sopii tähän filmiin? Mitä tässä filmissä voi tapahtua, että joku sanoisi tollaan? Mutta onneksi siinä filmissä ei kukaan sano sillain, koska niin mun olisi vaikea siihen kohtaukseen niin mieltää, että miten tämä nyt sopii? Miten tää hahmo, miksi joku sanoisi tolla lailla, niin kuin sä oot jumalauta hengenvaarassa? No, tää nyt suinkaan ei ole tän elokuvan niin semmonen ainoa epärealistinen asia tietenkään. Siis mä tykkään tästä, tää on niinku vastuuttamattoman typerä, mutta viihdyttävä sekamelska. Siis tässä on niinku kova vauhti koko ajan, tässä on tarpeeksi douchebag-hahmoja, ja siis niinku tekee hyvää nähdä, kun niitä kuolee. Tässä on paljon tehtaillaan ruumiita, ja tässä on gore, siis tässä on sikana gore, niinku verta oikein ruiskua, ja sitten tää Ron Yu sanoi, että hän halusi tehdä semmoista niinku splatteria, että niinku ei leikata nopeasti pois, vaan niinku näytetään, niinku jäädään pitkäksi siihen aikaa siihen katselemaan, että kun verta pulppua tällä, ja hei, siis tää toimii, että kun Ron Yu itsekin sanoi, että niin nykyään kaikki on leikattu niin nopeasti, että hän haluaa nähdä niin selkeästi ja hidastettuna näitä juttuja. Vittu, se toimii tosi hyvin. Se on monta niin näyttävää ja nokkelaa tämmöistä gore-kikkaa kyllä, että niin siis aivan sikahyö, varsinkin lopussa. Ja siis niin tässä, kun Jason ja Freddy lopulta tappelee ja ottaa yhteen, niin se ei ole yhtään kyllä niin semmoinen, niin ei jätä kyllä kylmäksi se tappelukohtaus. Ei todellakaan, että niin kovaa tavaraa. Ja sit mä en mistään saanut tietoa tästä asiasta. Siis mä etin näillä ekstroilla, ei mainita siitä mitään. Mutta niinku Ron Yu ei mun puhu kommenttiradalla sanaakaan siitä, että joutuiko se MPAA:n, eli Amerikan elokuvatarkastamon kanssa ongelmiin tämän elokuvan kanssa. Ja mun on vaikea kyllä ymmärtää, jos ei joutunut, koska siis tää on ihan sikaverinen. Mä en löytänyt mitään tietoa siitä, onks tää niinku unrated aina tää kotivideo, vai onks tää ollut R-rated, niinku leikattu vähemmäksi. Mä luulen, että on ollut kaikki versiot, siis elokuvateattereissakin USA on ollut tää sama versio. Mutta niin kuin mä en ymmärrä, mikä logiikka siinä olisi, että Jason X pari vuotta aikaisemmin, niin joutui kuitenkin vähän typistään, niin tässä ei noottia siitä, mutta tää menisi läpi. Niin kuin, siis mä en keksi mitään muuta syytä, mä menin jopa näin pitkälle, ja mä sain selviä, että vuonna 2004 MPAA:n johtaja vaihtui. Semmoinen kaveri kuin Jack Valenti oli ollut siellä johtajana aina vuodesta 1966 lähtien. Holy shit, mikä ura. Se on ollut siellä yli melkein 40 vuotta.
niin sitten sen ura loppui, niin, mutta olisiko siinä sitten niin ihan tämän Jack Valentin ihan viimeisinä aikoina sitten, niin kuin, että okei, meidän täytyy vähän alkaa liennyttää näitä hommia. Koska niin kuin, täytyy muistaa, että esimerkiksi John Rambo saapui sitten, oliko se sitten 5 vuotta myöhemmin, ja sehän on kans niin kuin, erittäin väkivaltainen, ja muutakin, monta muutakin esimerkkiä siinä kyllä on, mutta niin kuin, että mikä olisi niin kuin, sellainen niin kuin, huomattavasti rajumpia filmejä. Sitten kun mitä oli totuttu 80-luvulla ja 90-luvulla näkee, että voisiko siinä olla tämmöinen pieni, niin kuin, tiedätkö, niin kuin, vähän niin kuin semmoinen guidelinesien muutos ollut siinä tota MPA:lla sitten, että mä en oikeasti osaa sanoa tätä, niin kuin, mä yritin selvittää tätä, mutta definitiivistä vastausta mä en sano. Kertokaa ihmeessä kommenttikentään, jos joku tietää, jollain siitä teoria tai tietää jotain faktaa siitä, joo. Oikein viihdyttävä leffa, ja siis niin kuin tosiaan Robert Englund näyttelee tässä tota Freddy Kruegeria totta kai, ja mun mielestä Robert Englund on tosi hyvässä vedossa. Se mua vituttaa, että tässä on Kane Hodder näyttelemässä Jason, ja tässä on se äijä, ketä Jason heitti siinä, Jason Goes to Manhattanissa sen peiliä päin siellä kahvilassa. Se äijä, mikä on stuntman, niin näyttelee Jasonia, ja se kuulemma Kane Hodderia vitutti ihan vitusti, että se oli otettu, tai että se oli otettu, vaan että häntä ei valittu. Ehkä nämä ihmishahmot tässä on tosiaan vähän douchebaggeja ja turhia, että niin kuin, siinä ei mun mielestä ole mitään kauheita mitään niin kuin kotiin kirjoitettavaa. Itse asiassa mä en edes muista niin kuin kenenkään näiden nimiä tai mitään, mutta täytyy sanoa, että siis Ronny Yu osaa, siis se on visuaalisesti tosi hyvä ohjaaja, ja se osaa actionia ohjata pirun hyvin, ja siitä huomaa kyllä, että tää ei ole kyllä niin kuin ekoja filmejä, mitä se on tehnyt, että niin kuin kaikki rullaa pirun hyvin. Mä tykkään niistä painajaiskohtauksissa, mitä tässä on. Siis selkeästi näkee, että niissä on ajatusta käytetty ja rakennettu jännitystä, ja siinä on se kohtaus, mun mielestä jäi erityisesti mieleen siinä, kun se menee hakeen sieltä sairaalasta sitten, ne tarvitsee sitä lääkettä kuin hypnosille, että ne pysyy hereillä, tai ei näe näitä painajaisia, niin siellä on semmoinen kohtaus, missä on niitä koomassa olevia potilaita siellä, ja sitten ne yhtäkkiä siinä unessa, niin kaikki herää sieltä ja sitten supisee sillä lailla. Se on aika creepy kohtaus ihan oikeasti, että vaikka tämä on tämmöinen kieliposkessa vähän campmäinen, eikä ihan vähäkään, mutta niin kuin, tässä on tämmöisiä creepyjä hetkiä. No miinusta mun on pakko antaa miinusta. Tässä on pari tosi paskaa tietokoneefektejä, useita. Ja siis niinku päällimmäisenä niistä kyllä on jäänyt mun mieleen siis tää saakelin Caterpillar Freddy, niinku, että siis se on CGI:nä tehty semmonen tuhatjalkainen, mikä polttaa pilveä. Se on huonon näköinen. Ja sitten pari semmoista transitio, missä esimerkiksi seinä muuttuu kokonaan toiseksi seinäksi, niin aika huonoja efektejä on kyllä, että niinku olisi kyllä niinku ehkä voinut sitä vähän noita trimmata, tai ainakin niinku käyttää niinku enemmän rahaa hiomiseen tai jotain semmoista. Nehän sanoo ne efektiä tässä ekstroilla, että niinku, että se piti jättää kokonaan pois se Caterpillar Freddy, mutta jotenkin ne oli saanut kikkailtua sen kuvalistaan mukaan niinku hahmoanimaatioista tai jotain tämmöistä. Mutta siis selvästi näkee siitä, että niinku ei ole nyt ehkä niinku ollut eniten aikaa tehdä sitä ja muutenkaan niinku, että niin, mun piti muuten itse asiassa sanoa jo viime jaksossa, mutta tiesittekö sitä, että tota Jason-nimi alkuperäisen Friday the 13th -kässärissä oli alun perin Josh. Niin, että mitenköhän se historia olisi sitten muuttunut, jos tämä olisikin Jason olisi ollut Josh, niin jotenkin ei oikein jotenkin ole samaa kaikua siinä. Esimerkiksi Freddy versus Josh. Josh goes to hell. Josh X. Josh lives. Josh takes Manhattan, niin kuin. Miksi tässä, siis tässä on pari ärsyttävää kohtaa siinä, kun esimerkiksi Jason pelkää vettä. Mistä lähtien Jason on pelännyt vettä? Vähän tämmönen käsikirjoittaja, niin kuin, että nyt ei oikein mitään keksitä, että, niin kuin, että joo, pistetään tälle Jasonille vesipelko, se on se heikkous. No, ei ainakaan aikaisemmin se osassa, se ei ole kyllä yhtään pelännyt vettä. Mutta niin kuin, joo, onhan se nyt hukkunut sinne, mutta niin kuin, come on, I ain't buying that. Ja toinen, tai no onks tää nyt kolmas iso miinus, niin mikä mulla on tässä, niin vitun nu metal, vitun pomppumetal, niin kuin siis niin kuin siis se on niin kuin mun mielestä vittu luotaan työntävintä elokuvamusiikkia, mitä voi olla, niin kuin siis just tämmönen vitun Limp Bizkit, vai mitä tässä lopputeksteissä soi, niin se ei kuulu elokuvaan, se ei kuulu enää, kun mulla tulee niin jotenkin niin kuin paska fiilis semmoitteesta, niin oikeastaan ihan mitä muuta tahansa, Matti ja Teppo, ihan mitä muuta tahansa, niin kuin, se toimii paremmin kuin tämmönen new metal, pomppumetal. Niin
No okei, räppi olisi vielä pahempi, mutta sentään sitä ei tässä ole. Niin sitten sen, justiin sen vesipelkäyskohtauksen yhteydessä meillä on ärsyttävä tämä flipperikohtaus, missä Freddy leikittelee Jason, ja se menee sillä blam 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 niin kuin päin putkia tällä. Niin se on vähän sellaista Looney Tunes-meininkiä. Vaikka tämä elokuva vähän on semmoinen Looney Tunes-elokuva, niin silti ei tarvi olla, ei tarvi olla tuommoista. Mutta yhteenvetona, niin hei, oikeesti, tää on vauhdikas, tää on hauska, tää on nokkela, yllättävän viihdyttävä, tää oli parempi kuin mä muistin kyllä. Freddy vs. Jason on kova leffa, ja siis siitä, siis... Tää on vaan, siis niinku, tää on niin dump but fun, että mun on pakko antaa tälle täydet 4 tähteä kyllä, mikä tekee tästä parhaimmalla arvosanalla olevan Freddy-elokuva. Jason-elokuva, minkä mä nyt oon tässä sanonut, mutta niin kuin kaikki gore, koreografiat, visuaalisuus, vauhdikkuus, kaikki nämä yhdistettynä, niin tekee kyllä semmoitteen viihdepaketin, että niin kuin, tää on kevyesti, ainakin niin kuin New Line Cinema-sarjasta kyllä paras näistä tähän asti. Katsotaan vielä, tulee seuraavaksi tää remake sitten. Sitten meidän Blu-ray on tässä, ja arvakkaas mitä, tää on täsmälleen sama Blu-ray kuin mitä on aikaisempi julkaisu. Mä en tiedä, onkohan toi etikettikin vielä ihan sama, voi olla. Tässähän siis ei ole Shout Factoryn logoa ollenkaan, tässä lukee New Line Cinema, ja se oli se alkuperäinen levittäjä. Sitten sä huomaat, että siinä nämä menukin on tässä niinku siis semmoset ihan erilaiset, ne ei ole yhtään tätä samaa. Ja tää on ensimmäinen levy, tämmönen suoraan kierrätetty levy tästä boksista, joten todellakin nyt on Shout Factoryn äijät ollut vähän laiskoja tässä. Mutta toisaalta tää on aika uusi levy, niin en tiedä sitten, että niinku olisiko sitä ollut enää järkeä sitten tehdä uudestaan. Lukeekohan tässä mitään vuosilukua tässä tossa. Mä en nyt saa vuosilukua tähän, mutta mä veikkaan, että tää on varmaan jotain 2008-2009 saldoa tää levy. Että kuvan laatu, tää oli muuten 2.35, eli ei itse asiassa 2.40, tää on todella widescope. Eli siis toihan on toi viimeks meidän Jasoni, eli Jason 3, Friday the 13th part 3, 3D oli sitten 2.35 widescreenin, mutta tämä on 2.40 widescreenin. Tässä oli Dolby Digital 5.1 EX ääniraita, mikä kyllä niin kuin jytisee ja paukkuu asianmukaisesti. Nautin sitä kovasti. Ainoa mikä harmitti siitä, että tässähän on kommentaari, missä on director ja Robert Englund. On muuten ihan kiva, mun mielestä Robert Englundia on hauska kuunnella. Yksi kommenttiraita vaan, ja tässä niin kuin se, mitä äsken piti sanoa, niin siis harmittaa se, että niin kuin välillä kun näytetään, tai kun kuuluu taustalta se filmin ääntä, niin kun ne lopettaa puhumisen väliä kommenttiraita, niin lauta, siinä on iso ääniero, niin talo meinaa räjähtää, kun kuulet, jos kuuntelee sitä kommenttiraitaa vähänkin lujemmalla, joo. Sitten deleted alternate skenes, ei ollut mitään gore-hommia tässä, jotain erilaisia ottoja tälläin. Mikään näistä ekstraista ei ole kyllä kauhean mielenkiintoisia, mitä tässä on. Tässä on monta featuretteja ja sitten niin kuin näitä special effect hommista on niin kuin paljon, niin kuin, miten ne teki niitä. Lähinnä niin kuin keskittyen tuohon CGI-puoleen. On tässä kyllä se semmoinen verikannuhommakin, että mikälaisia näitä veriletkupumppuja niillä oli sitten ja näin. Ja sitten on muutama tota noin, niin, mitä näitä publicity promotion vignettejä, näitä mä nyt yleensä en katsele. Ei ollenkaan, että niin kuin mulle on nämä poistetut kohtaukset, ja varsinkin gore-kohtaukset ja sitten nämä making-offit, ne on tota noin, niin sitä parasta antia. Mutta nämä on vähän kuin nämä niin uusia, niin siis niin kuin tässä ei ole yhtään sitä perspektiiviä, että kun nämä, on niin kuin, nämä kaikki niin kuin materiaali on valmistettu vähän niin kuin sitä, tiedätkö, niin kuin sitä elokuvan markkinointia varten, niin mun mielestä siinä ei ole niinku semmoista niinku perspektiiviä, mikä esimerkiksi näissä vanhemmissa on, kun on niinku tänä päivänä tehty, että tiedätkö, tekijät pääsee puhumaan niinku uusin silmin siitä, että mitä silloin meni, mutta niinku tässä vaiheessa ne on tuotantovaiheessa, joten niiden on pakko kehoa, että joo, tosi hyvä. Vittu, se oli hyvä näyttelijä, vittu, se oli paras ohjaaja, ja niinku mulla oli elämäni hauskinta aikaa, vaikka oikeasti ei välttämättä olisikaan, mutta niinku, koska niiden on pakko sanoa, varmaan lukee jossain sopimuksessa, että niinku sun pitää sanoa nää ja nää näissä dokumenteissa sitten, niin se ei ole mun mielestä kauhean totuudenmukaista. Siis mun mielestä niin kuin ei todellakaan kauhean kiinnostavat ekstrat tässä ole. Ei kommenttiraitaa lukuun ottamatta. Mutta tää on levynä, siis vaikka leffana tää oli hyvä, niin levynä tää on kyllä niin kuin todellinen pettymys sitten. Tää on suoraan kirjoitettu. No, tää on ihan hieno tää takapuolen kansi sitten. Nyt meillä on jälleen kerran, meillä on niin kuin eri kansivariaatio sitten tässä. Mä tainan kyllä pistää tämän VS-kanne.
kannen tähän päällimmäiseksi sitten, niin tästä pääsee sitten nautiskelemaan, jos sen joskus ottaa tuolta kotelosta ulos. Semmonen oli VS-elokuva, vittu saatana. Alright, sitten on vielä yksi jakso. Tulehan huomenna klo 18 paikalle, nimittäin silloin katsotaan Friday the 13th remake vuodelta 2009. Eli sehän on sitten niin kuin tästä 6 vuotta myöhemmin, kun se on ilmestynyt. Että katsotaan, että mitä niillä tekijöillä oli uutta lisättävää tähän kenties kohtalaisen läpikoluttuun genreen sitten, tai elokuvasarjaan sitten, että näemme huomenna sitten, mutta pistä jälleen kerran peukku ylös, tilaa kanava, liity kanavan jäseneksi, ja katso sieltä myös kuvaustekstissä linkit näihin, ja linkit T-paidan ostomistoille, jotta saat ei tämmöstä paitaa, vaan niinku niitä videospace-paitoja, siellä mukia ja hengityssuojaa kaikkiin, että kannattaa pistää hengityssuoja päin, ettei saa kaiken näköisiä saakelin tauteja sitten, niin minä kiitän jälleen kerran. You're the best, koska sinä katselit tähän asti. Niin mun täytyy, jos oot kattellut kaikki aikaisemmatkin jaksot, niin täytyy sanoa, että olet kyllä todella kova katselija. Ja varmaan ehkä pidät näistä elokuvista sitten ja tykkäät jossain määrin varmaan mun äänestä sitten. Jos et ole aikaisempia jaksoja kattelun, niin pistähän heti just joku vanhempi jakso sitten niin pyörimään siitä. Kyllä se on varmaan joku niistä on katsomatta, niin mehän katsomme. Huomenna nähdään, moro! Ah, yeah. Mitä vittua tää näyttää? No, ei mitään. This is the life of a VHS band.